Tiesithän, että keskivertosuomalainen käyttää elämässään yli 50 000 euroa asioihin, joita hän ei muista enää vuoden päästä. Palkka tulee tilille. Laskut maksetaan, ruokaa ostetaan ja sitten rahat ovat jotenkin poissa. Kuulostaako tutulta? Et ole yksin. Suurin osa suomalaisista elää juuri näin, kuukausi kerrallaan, ilman säästöjä tai sijoituksia. Mutta miksi? Ongelma on yksinkertainen. Kukaan ei ole opettanut meille, miten raha oikeasti toimii. Ansa numero 1, kulu ensin, säästä jos jää. Mutta lopussa ei jää mitään. Ansa numero 2, pienet kulut tappavat hiljaa. 10 pientä kulua on jo 100 euroa kuussa. Ansa numero 3, raha makaa tilillä ilman töitä. Inflaatio syö sen arvon hiljaa vuosi vuodelta. Hyvä uutinen, tilannetta voi muuttaa. Se ei vaadi suuria tuloja. Se vaatii vain oikean tiedon ja pieniä, toistuvia päätöksiä. Tällä kanavalla käymme kaiken läpi askel askeleelta. Seuraavassa videossa kerron, mitä sijoittaminen oikeasti tarkoittaa. Tilaa kanava, se maksaa 0 euroa ja saattaa tulevaisuudessa säästää tuhansia